Petrel keskialueella. Hän ratkaisi siis pronssimitalit viime keväänä Helsingin IFK:lle ja Bobka kova laukaus sinne kilven puolelle, mutta tämän erinomaisesti Heljanko poimii pois. Järvisen siirto lipuu keskialueen puolelle, siitä nousee puolestaan Zaborski. Evitys ja Tappara tulee hyökkäysalueelle, nyt on Matti Järvinen maalin edustalla ja irtokiekkoon tulee Niko Ojamäki. Ja se on Ojamäelle tämän pudotuspelikevään ensimmäinen maali. Engre pystyy vielä Järvisen vispaukset estämään, mutta Ojamäki astuu estraadille ja Tappara siirtyy pronssiottelussa 1-0 johtoon. 1-0-9 pelattu ottelun toista erää. Ja se on tosiaan Ojamäen tämän pudotuspelikevään ensimmäinen maali. Siinä vielä Matti Järvinen. Engren selvittää, mutta ei enää ole torjunta valmiudessa, kun Ojamäki irtokiekkoon pääsee. Luma on pieni. Edelleen Zaborski. Kääntää luukulle Rauhala. Rauhala kääntää ja siinä on aivan vapaata tonttia Ojamäelle jo illan toiseen. Ei kuitenkaan osu luukulta kiekkoon. Lopulta sitten limppu nousee yläilmoihin ja peli katkoo. Tapparan 2-0. Se on lähellä. Jan-Mikael Järvinen avoittelee vielä Kuuselaa, syötellään. Malinen pelaa taustoille. Kuusela maalin edustalla, aivan tyhjä maali. Ja loistavasti venyttää Engre patjan vielä väliin. Kemiläinen. Keskialueella on tilaa ja nyt pelataan paikka Rauhalalle, joka ampuu. Ampuu kiekon hanskan ylähyllylle ja siitä Tappara 2-0 johtoon. Loistava onne, Tapparan kääntö, josta paikkaan Otto Rauhala. Ja siitä ei Ylöjärvellä varttunut Tappara hyökkää ja epäonnistu. 8-0-3 pelattu ottelu toista erää. Ja Otto Rauhalalle tämän pudotuspelikevään kolmas osuma. Juhani Tyrväinen vastaan Otto Rauhala. Tyrväisen aloitusvoitto. Ironen. Ja lähettää laukauksen ja laukoo millin tarkasti kavennuksen. Teemu Erosen kuti tulee maskin takaa. Ei ole mikään hirvittävä piiska, mutta ei tarvitse olla. Se on millin tarkka ja IFK ilmoittautuu taisteluun pronssimitaleista. 2.49 pelattu otteluun kolmatta erää. Ja Teemu Eronen sivaltaa pudotuspelikevään kolmannen maalinsa. Näin nostaa Jan-Mikael Järvinen. Laidalta Malisen mukaan sitten Kuusela pystyy tilanteen rauhoittamaan. Ja nyt lähtee Tapparalla oikeastaan ensimmäistä kertaa tätä ylivoima vähitellen käyntiin, mutta vielä on vaikeuksia, kunnes Järvinen pääsee tilanteeseen, leipaa paikan ja Engren! Engren tulee tiikerin loikkaa tilanteeseen ja mennään puhelimeen. Ensin päätuomari näyttää maalin taustalta, että ei ole maali, mutta se varmistetaan tilannehuoneesta. Mutta turhaan tässä on hirveästi mitään väitellä, kun kohta kuullaan se faktinen totuus. Ja se on nopea tarkistus, ei maalia! Atte Engreniltä loistava pelastus. Vielä tulee Tappara, Mäntylän siirto taustalle. Petrel takaisin jäällä, IFK kestää, nyt on Petrel menossa sitten jäähypoksista pystyyn, rystylaukaus, toinen laukaus, ja se menee ohi maalista, joten IFK rakentaa rangaistuksen jälkeen hyvän tilanteen. 3.32 varsinaista peliaikaa jäljellä, aloitusvoitto, Ville Varakas tulee ja laukaa tasoituksen tälle ottelulle, näin se menee, 5 sekuntia ehtii rangaistus rullata, Varakas katselee, että väylä on aivan auki, ja laukaus, se painuu verkkoon ja IFK tulee kolmannessa erässä rinnalle. 2-2. Jasun aloitusvoitto. Suhonen ja Tapparalla ylivoimaa minuutti 20 sekuntia. Suhonen viivassa. Kiekko on Kuusela. Takaisin viivaa Suhoselle. Tämän levitys. Malinen. Seuraava kääntö. Siinä on ohjuri. Ja tämän ottelun sankari seisoo maalin edustalla. Hän levittää siipensä. Ja sankarin nimi on Tomas Zaborski. Tappara kuittaa pronssimitalit keväällä 2019. Loppunumerot 3-2. Ylivoimalla päättyy tämä peli. 75-11. Ja ratkaisu on siinä. Tomas Zaborski. Tämän pudotuspelikevään maali numero 4. Tänään 1+1. Jarkko Malinen pistää kiekon siihen lapaan. Ja Zaborski ohjaa ratkaisun Tapparalle pronssimitalit.